toisen puolen laakerit. Tiivistävänä purkus. Seuraavaksi otetaan tasapainoakselista tuohon päälle. Tuo mennät kiinni. Öljypohjan uusi tiiviste. Sitten tähän päälle laitetaan kansi, mutta mä en pysty sitä kuvaamaan, mulla ei ole tällä ketään auttamassa, se on niin painava. Niin mä näytän sitten, kun se on siinä päällä. Noin, se on paikoillaan, seuraavaksi laitetaan pultit. Tässä on uudet pultit, mutta nyt niin kun, jos näkyy tuolta noin reijät, mihin ne pitää mennä, niin ne on sen verran tuolla huonossa paikassa, että mä en oikeasti pysty filmaamaan tätä niin mä laitan nää ilman kameraa. Nyt on kansi paikoillaan ja pultit on kiristetty ja pistetty momenttiin. Niin seuraavaksi pitää laittaa tuohon nosturiin se. Ja sit laitetaan pakosarjaa kiinni ja vaihelaatikkoa ja vauhtivyörää. Ja sitten laitetaan tonne takaisin se ja vähän laitetaan muita osia ja johdot. Ja sitten katsotaan, että lähteekö se käyntiin. No niin. Nyt on saatu moottori tuohon nosturiin ja tässä meillä on seuraava potilas on vaihelaatikko ja me pitää laittaa tänne öljyä nyt. Tässä on 4 litra öljyä. Sain löysäksi tämän. Oli aika tiukalla. Sitten minkä tää saa auki. Pieni
Noin sain sen auki. Ja sitten täältä näin. Tuo vauhtipyörä laitetaan tohon noin ja kiristetään 130 Nm. Noin, nyt on pistetty momenttiin on kireellä ja seuraavaksi laitetaan tuo kytkinlevy ja se kytkimen jousi paikoilleen. Siinä on kytkinlevy ja jousi. Laitetaan nyt sitten tähän näin kiinni seuraava. Nyt on kytkin ja kytkimen toi jousi paikoillaan ja seuraavaksi sitten laitetaan vaihdelaatikko paikoilleen. Nyt on vaihdelaatikko paikallaan. Siinä saa vähän vääntää. Se on vaikea saada oikeaan kohtaan. Mutta se on nyt kumminkin saatu paikoilleen. Ja seuraavaksi laitetaan sitten tohon startti kiinni. Nyt on startti saatu paikoilleen ja seuraavaksi laitetaan sitten pakosarja. Ja sitten se moottori menee jo tonne autoon. Nyt on pakosarja paikallaan ja seuraavaksi laitetaan moottori sitten tonne autoon. Ei jumalat, ei jumalat. Joo.